Moi kaikki! Mä oon tää Neela 123. Tuolla näkyy vaan toi reuna. Mä taidan nyt enemmänkin kirjoittaa kuin puhua. Tai no, en sittenkään. Laitan mun ukon tänne artboxiin. Ihan sama. Mä laitan heti tämän asian. Eli näyttähän, että mulla on kestää. Joo, aloitetaan. Niin, että jotkut sanoi, että miksi sä et ota besua, niin kun sulla on yksi besupaikka vapaana. No, mä en ota besuja. Mä en löydä ikinä sitä oikeeta. Nyt sulla on tää. Noniin. En otakin tän aleunaa. No, mä ottaisin vain yhden kaverekseni. Ja se on vaan paras tykkänä mun pesulle. On tämä kutepumi. Mutta sillä on nämä pesut täynnä. Se on sellainen. Ja kutepumi on hyvä sydäminen. Eikä särje besujen sydämiä. Eli ei kohta siis yhtään besua sen takia. Eli me ollaan tällainen besut vaikka ilman. Eli se on tavaran varattu. Se on niinku tavallaan varattu kutepummille, vaikka se ei oo se siellä. Ja mä lupasin tehdä vähän videoita. Mutta tää oli taas tällainen nopsakka. Niin että hei hei.